Oma peli taas. Kierrä pitemmälle takapuolelle. Kierrä Jarmo takapuolelle. Tarkkana vaan Mikael. Muistuttaisin ottelijoille vielä. Seuratkaa omia ottelualueitenne. Ottelut löytyy tuolta lämmittelyalueen päädystä olevasta telkkarista. Tai voitte seurata myös internetistä www.beihihiippa.fi. Siellä tapahtumakalenterista löytyy Kaveri suuttaa Mikael kohtaan! Aktiivisesti kilpailun kulkua. Kaveri suuttaa Mikael kohtaan, valmiina roolaamaan! Siirtymä ottelualueelle, menkää rohkeasti oman ottelualueen taakse, niin saadaan kisat juoksemaan reippaasti. Hakuja vaan, hakuja. Nyt ollaan hieman alle puolen välin menossa näissä ottelunumeroissa ja päivä on pitkä, niin pyritään jouduttamaan sitä kaiken mahdollisin keinoin. Eli pidetään jokainen huoli siitä, että ollaan ajoissa oikeissa kamppeissa oikeassa paikassa. Hyvä! Tarkkana vaan Mikael, omia hakuja kanssa, omia hakuja! Ei oo Juha hirveen vahvaa mallilla sit rooli. Aleksi! Kokeile vaikka nypätä sitä kaveri kunnolla, sit voi aueta paikkoja. Kokeile nypätä vaan. Kokeile nypätä. 3,5 jäljellä. Mikael, kokeile nypätä sitä tai... Hyvä! Aja vaan sinne jalkoihin. Toinen. Voit kokeilla kasvattaa 2 kerran yhdestä ranteesta ja vetää alaspäin. Kato mitä aukee. Sit Juha lisää vähän kaasua. Lisää vaan. Hai. Vai vaan Mikael. Kampit. Varo! Ai tuppoi selkään, mene selkään Mikael. Nyt selkään. Tee tilaa itsellesi, tee tilaa sieltä niin. Just noin. Haet itse sieltä niin selkään. Hai vaan. Pääset selkään. Pääset. Kierrä vaan. Tarkkana kontrolli. Mä aja sinne alle. Aja vaan alle sinne. Hyvä. Ja nyt kunnon kontrolli. Sit lähde kääntää sinne vasemmalle. Astu yli Aivan se oikein seatbeltti kiinni, jalka. hae seatbeltti kiinni. Astu. Hae seatbeltti kiinni. Hyvä. Hae selkää vielä, hyvä. Yes. Seatbeltti. Pois vaan. Pidät siinä. Pois. Sait sweepipisteet. Ja mounttipisteet tuli kanssa. Sitten startissa tarkkana Mikael. Startissa tarkkana. Nyt Juha uija kädet lanteille. Tippa vaan. Kädet lanteille. Ei sinne hartioille. Pysy päällä. Hienosti. Hai vaan, se on sun. Ja ohi. Sit ohi jaloista. Lähet Polvi perseen toinen taakse. työstään vaan Mikael. Nyt rauhassa. Auke. Kädet sisään. Polvi perseeseen ja toinen sinne taakse. Hae samaa mitä viimeksi. Hippamppi. Ja paino jalalle. Paino jalalle. 1,5-6-2. Rauhassa vaan. 1,5 minsaa. Rauhassa vaan Mikael. Töitä, pitää päästä ohi siitä nyt. Kokeile hippamppi. Se on sun. Hai vaan. Minuutti 10 sekkaa Mikael. Hai vaan, se on sun. Käännä vaan sille selän taakse. Omaan ranteeseen kunnolla. Omaan ranteeseen lait kunnolla ja lähdet kääntymään. Nyt ohi. Tuu ohi sieltä. Nyt pitää tulla ohi. 50 sekkaa Mikael. Saduun! Kaikki peliin nyt. Hai vaan. Pois, hyvä. Hai vaan. Kippaa vasemmalle. Samoilla vauheilla vaan. Kippaa vasemmalle nyt. Auki, älä jätä suoraksi sinne, tuote sinne sisälle. Lanteille. 30 sekkaa, pidät nyt siinä. Pidät vaan siinä ihan rauhassa. Rikot posturaa kaverilta. Rikotaan posturaa. Haette kädet pois sieltä. Nousit mukana sinne ylös. Hyvä. Parikymmentä sekkaa. Pidät vaan siellä. Rauhassa hengittelet siellä niin. Siitä vielä, yes!
Päälle vaan! Siinä niin käsi, ota käsi. Pidä siinä. Hyvä, pidä siinä vaan. Tarkkana. Hyvä! Se oli siinä. Hyvä Mikael.